No nyt se tehdään se lopullinen loppu tälle tänne. Alako hommalle melkein pitää tuonne kalikkaa alle. Kallistuu vähän Josko se siinä? Anna Vietin koukku. Siitäpä se lähtee. No niin, kuuluuko mitä? Joo, tässä nyt aletaan pikkuhiljaa silloin niin tätä alko homma niinku alko homma. Niinku ruvetaan, ei kun alko homma. Se on tehtävä ennen kuin lumet tulee, mutta ootte varmaan asiasta hyvin niin tietoisia, että no niin, kuuluuko mitä? Joo, tässä nyt aletaan pikkuhiljaa sillä niin tätä alkohommaa niinku alkohommaa. Niinku ruvetaan, ei kun alkohommaa. Se on tehtävä ennen kuin lumet tulee, mutta ootte varmaan asiasta hyvin. Talvella tulee pakkaset ja tuiskut tulee. Niin sen takia minä näitä tässä tähän säkkiin pikkuhiljaa, änkään pikkuhiljaa. Ei kun on jo laittanut säkkiin, mutta säkkiä ruvetaan nyt laittelemaan sitten kohilleen tuonne tänne talvella. Lumen alta joskus löytyy, nostetaanpa Fiatilla nostetaanpa. Fiatilla sitten tuosta viidellä on hyvä nostaa. Siinä on hirveästi voimaa tuossa Fiatissa, se on voimakas traktori tuo. Fiat talvella tulee pakkaset ja tuiskut tulee, niin sen takia minä näitä tässä tähän säkkiin pikkuhiljaa, änkään pikkuhiljaa. Ei kun on jo laittanut säkkiin, mutta säkkiä ruvetaan nyt laittelemaan sitten kohilleen tuonne tänne talvella. Lumen alta joskus löytyy, nostetaanpa. Fiatissa se on voimakas traktori tuo. Fiat, se on yksi parhaista traktoreista, mitä on ikinä keksitty. Kyllä minä oon sitä mieltä, kaikki muutkin on varmaan. Ketkä on sitä mieltä, niin nostaa kädet ylös nyt heti. Joo, kyllä tämä tästä ei tässä enää hirveitä savota on kohta, päästään talviunille lepoon. Ruvetaan köllöttelemään, nukutaan niin kuin karhu koko talvi keväällä. Herätään taas sitten keväällä, herätään sitten virkeänä poikanen. Erittäin mihin on vehkeet jäänyt syksyllä, jo siinä se meidän alkohomma. Joo.
miten tätä tekstiä katsotaan nyt, joo, sittenpä se alkaa se oikea homma, sitten alkaa oikea homma. Nyt ruvetaan mitä nostelemaan tässä, niin nostelemaan halkoja tuota, niin tuohon linnaan pitää nostaa tuota, säkit on hyvä nostaa, säki kuitenkin paljon, voi sitä pitää olla voimaa, kun nostetaan Fiatilla. Ei se nouse huonolla traktorilla, on tuo Fiat. Kyllä se on maailman paras traktori, on se mukava nostella halkoja melko korkealle, kyllä kun panostaa. Kyllä, että jos se tuo säkki puhkiaa, niin kaikki nuo halot sitten, niin tää on pitkin pihoja. Se on ihan hirveän näköistä, että ne on pitkin pihoja. Eikö ookin niiltä? Ottopojat on monesti, se on käynyt sillä lailla, vaan nyt se ei tule käymään. Joo, minä sen verran tässä hommassa, niin kuin pitää varmaan olla. Ei se homma, niin siitä ei tuu mitään, jos ei ole tarkkana. Laitetaanhan noita kuormaava pojat tuonne alle ja sitten päälle, niin sillä lailla se yleensä kyllä mennään se hommeli, joo. Tämä on helppoa, hyvät vehkeet ja eikä ole niin hellekelikkä heille kelillä ei lueta halko homma syksyn viimat ja saatteet kauheat kelit hirveä on tämä viima ja tuuli. Niin on minä monesti tehnyt kyllä niin kovissa olosuhteissa näitä oon tehnyt. Hyvä ajatellut, että se joku muukin kohta ruveta tekemään, en tiedä, kyllä se siitä sitten loppupelissä aina lähtee sujumaan kun vaan siitä alkukankeudesta päässä. Se on. Se lähteminen on ollut aina vaikealta, lopettaminen on helppoa. Sitä ei tarvitse miettiä pitkään. Semmoinen juttu mennään niinku maagista. Joo, eiköhän tämä pikkuhiljaa tässä kuitenkin. Katsotaan nuo loput, mitä tuossa vielä on. Ja sitten ruvetaan miettimään, että pitäisikö vähän huoltaa tota. Fiat, se on aina tehtävä tuota. Fiatissa on Fiat. Ja eipä siinä, jos niitä vikoja on, ne korjataan. Ja eihän ne vikoja ole, ei sikojakaan. Ne on vaan pikkusia ongelmia ja ne huoletaan pois. Ja sillä sipuliselmä jatkuu vuonna 2066. Hyvä. Kaikki nuo halot sitten, niin kaikki nuo halot sitten, niin kaikki nuo halot sitten, huuta. Joo, niin kuin aina sanonut, että rahan alle ei pidä mennä. Ja nyt oli vähän pakko mennä, kun rahan alle ei pitäisi ikinä mennä, kun se on. Tähän ei tiedä noista hydraulipuolen merkeistä, että miten ne käyttäytyy. Saattaa letku pevahtaa jotain ja sehän ei oo hyvä, jos se sillä lailla. Ei se on halunnut, että meillä laitettu ja Fiatkin on vähän huolta. Siihen niin tutkitaan sitten tässä asioita, joo. Sillä 7785 tuntia tarkalleen. Lokakuun alussa 2025. Pikkusen tuli kierroon, mutta en minä tiedä. Näin vetää sen ressut tuohon päälle. Ja ei ne maata vasten oo sillä.
Joo. 1000 litraa halkoja. Katoksen alla. Pitää varoa, että on katoksen alla. Joo. Joo. Tuosta pääsi vähän vuotta. Tuo kartani. Etukartani Steffa. Pikkusen Tiimo. Joo. Ei ole vaarallista. Tykkää jos tykkää.